Hyvää iltaa, yleisö. Kiva, että teitä on näin paljon täällä. Mä oon Tiina Raevaara ja mulla on täällä hartaasti toivottu vieras, joka ilokseni suostui tänne tulemaan, eli eläinfilosofi Elisa Aaltola. Tervetuloa Keravalle, missä sä oot nyt ensimmäistä kertaa. Kiitos paljon ja kiitos kutsusta, Tiina, ja kiitos yleisölle. Onpa kiva nähdä täällä tosiaan näin paljon ihmisiä ja hauska päästä tutustumaan myös Keravaan. Me käytiin jo tuolla kahvilla ja syömässä. Ja Kulmakonditoriossa. Oli hyvä. Elisa toimii, tai muun muassa toimii, Turun yliopistossa eläin- ja ympäristöetiikan dosenttina. Ja sä oot kirjoittanut paljon paitsi tieteellisiä artikkeleja ja ihan varsinaisia tiedekirjoja, niin tämmöisiä yleistajuisia tietokirjoja. Me puhutaan tänään viime syksynä ilmestyneestä kirjasta Puhe-eläinten puolesta. Tässä nimessä on aika monta merkitystä, mutta ne ehkä aukeaa tässä keskustelun myötä myös yleisölle, että miten monella tapaa tämän kirjan nimen voi tulkita. Tämä kirja oli, mä luin tämän yhdessä rupeamassa ja tämä oli aika ravisuttava ja vahva kokemus. Kerro vähän, minkä takia tuli nyt tällainen kirja. Joo, aloin valmistella tätä kirjaa osana semmoista koneen säätiön rahoittamaa hanketta, missä tutkittiin kielen vaikutusta meidän eläinsuhteeseen. Ja mä vedin sitä hanketta ja olin alun perin luvannutkin kirjoittaa aiheesta kirjan, mutta koska mä olin alkanut olla kiinnostunut esseetyylisestä kirjoittamisesta ja kaunokirjallisemmasta ilmaisusta, mä päätin sitten valita sen esseetyylin myös tähän kirjaan. Ja mä kirjoitin tätä aika kuumeisesti ja intensiivisesti. Mä olin tuolla Kemiön saaressa mun ystävän ikivanhassa talossa mun koirien kanssa. Siellä vaan sirkat kovasti laulo ikivanhoissa saarnipuissa ja oli rauhallista ja jotenkin semmoista, kun oli metsien saartamana, jotenkin hyvin erityistä olla siellä rauhassa miettiä kieltä ja sitä, että miten muunlajiset, toisenlaiset olennot kommunikoi ja se sitten lisäsi sitä halua myös kaunokirjalliseen ilmaisuun. Eli yhtäkkiä semmoinen perinteinen tiedekirjoittaminen tuntui sopimattomalta. Että mä halusin jollain tapaa kommunikoida sitä valtaisaa, rikasta, erikoista muiden lajien olemassaoloa, mille se perinteinen tieteellinen kieli ei usein tee oikeutusta. Ehkä tämmöinen yksi helpoimmista tulokulmista tähän kirjan aiheeseen voisi olla se, että miten meille ihmisille on varattu eri sanoja kuin muille eläimille. Jos ihminen kuolee, niin ihminen on ruumis tai kalmo, kun muut eläimet on sitten raatoja. Tai jos ne on syötäväksi tarkoitettuja eläimiä, niin sitten ne voi olla ruhoja. Mä itse katson paljon sääksikameroita, eli tämmöisiä suoria lähetyksiä sääksen pesiltä, ja niissä usein kun keskustellaan chatissa siinä ohessa, niin siellä tulee just taisteluita siitä, että saako linnusta sanoa hän, tai saako linnun poikasia sanoa lapsiksi, tai saako se emolintu, saako se olla äiti, tai on tullut jopa ylläpitäjältä valitusta siitä, että on puhuttu, että linnulla on persoonallisuus, että ei saisi sanoa, että linnulla on persoonallisuus, että se on vaan jotenkin ihmiselle varattu. Meillä on tosi paljon tämmöisiä kielellisiä, miten me erotetaan ihminen muusta eläinkunnasta erolleen. Tälleen biologin näkökulmastahan se on kauhean kummallista, mutta tietysti myös muista näkökulmista. Kerro vähän tästä asiasta lisää. Joo, se on juuri näin, että me kielellisesti erotetaan ihmiset muista lajeista kovin mielellämme ja filosofisesti se ja maailmankuvallisesti, kulttuurisestihan se palautuu siihen haluun ajatella, että ihmiset eroaa kaikesta muusta luonnosta ja muista eläimistä aivan täysin. Et me ollaan jollain tapaa täysin muusta luonnosta irrallisia.
Ja sille löytyy monia syitä, tietynlainen tulkinta juutalaiskristillisestä traditiosta, joka kertoo, että ihminen on Jumalan kuva, kun taas muut lajit on tarkoitettu ihmisen käytettäväksi. Tai sitten tieteellinen maailmankuva, joka alussa, siellä 1600-luvulla kovin paljon korosti sitä, että vain ihminen on toimija ja semmoinen subjekti, persoona, kun taas muu luonto ja eläinkunta on materiaa, mitä se tutkija ja tiede sitten tarkastelee. Ja myös filosofialla on siinä ollut valitettavan suuri rooli, eli juuri sieltä 1600-luvulta alkaen niin sanotun uuden ajan filosofiassa, niin modernissa filosofiassa korostui halu erottaa ihminen kaikesta muusta luonnosta, semmoinen dualistinen ajattelutapa. Keskiajalla vielä oltiin oltu aika orgaanisia, eli ajateltu, että ihminen on osa muuta olevaista. Ja monissa kansanuskoissa ja uskomusjärjestelmissä on tämä ollut vahvastikin läsnä, vaikka suomalais-ukrilaiseen kansanperinteeseen on kuulunut se ajatus, että ihminen on osa muita lajeja ja muussa luonnossa on paljon pyhyyttä ja toimijuutta ja karhuja ja hirviä, vaikka heitä tapettaisiin, niin täytyy silti kunnioittaa peijaisten kautta ja lepytellä näitä sieluja ja antaa uhreja luonnolle. Ja nämä kaikki kertoo siitä, että nähtiin jotain arvokasta muussa luonnossa. Mutta sitten siellä uudella ajalla todellakin alettiin ajatella, että ihminen eroaa kaikesta muusta ja että vain ihmisellä on arvoa. Ja kielen kautta me oikeutetaan tätä erontekoa ja tuotetaan sitä uudestaan. Ja sen takia meillä on aika vahvastikin rajattu ne termit, mitä saa käyttää ihmisistä ja mitä taas täytyy käyttää muista eläimistä. Ja usein ne ei ole nykytieteen mukaisia. Et vaikka tutkitusti tiedetään, että eläimillä on persoona. Meillä on nyt paljon tutkimusnäyttöä siitä, että vaikkapa jokainen kana tai sika omaa omanlaisensa luonteen. Yksi on säikympi, toinen on rohkeampi, yksi on ekstrovertti, toinen on introvertti. Eli samanlaiset persoonallisuuden piirteet, mitkä erottaa meitä ihmisiä toisistamme, erottaa usein myös muita eläimiä toisistaan. Jos täällä on koirien tai kissojen kanssa olevia, niin te tiedätte, että jokainen koira ja kissa on omanlaisensa persoona. Ja siksi on outoa, jos meidän kieli ei kuitenkaan ota tätä lukuun. Ja mä itse mun aiemmassa kirjassa, joka on tämä esseitä eläimistä, niin aloin käyttämään pronominia ja hän eläimistä ihan vaan korostaakseni tätä. Saadakseni ihmiset miettimään sitä, että miksi me halutaan niin voimakkaasti niitä erontekoja painottaa. Ja sehän herätti sit paljon keskustelua ja mun mielestä oli kiva, että kielitieteilijät sit otti osaa siihen keskusteluun ja toi esille, että itse asiassa Suomessa ennen aikaan eläimet olivat hän. Että se on hyvin nykyaikainen ajatus, että eläin on se ja vain ihminen on hän. Vielä 1900-luvun alussa vaikkapa sioista saatettiin lehtikirjoituksissa käyttää termiä hän. Ja mä haluaisin tuoda tällaisen ajattelutavan osaksi nykymaailmaa, koska se, että eläin on aina se ja ihminen on aina hän kirjoitetussa kielessä, siis semmoisessa niin kuin ei-arkisessa kielessä, niin se ylläpitää sitä erontekoa ja tuottaa sitä ajatusta, että eläin on ikään kuin asia tai esine. Se on esine. Hän on se persoona, se toimija. Ja sen takia, jos eläimellä on persoona, niin jos me halutaan kritisoida kyseenalaista se ajatus, että eläin on esine, että eläin on aina omaisuutta tai objekti tai resurssi, me voi tehdä mitä tahansa, niin meidän täytyy alkaa myös sanomaan eläimistä hän. Ja se on, mä puhun tästä liian pitkään, mutta mä oon siis asun Turussa ja mun mielestä on hauskaa, että siellä koirat on hän. Eli kun koirien ulkoiluttajat törmää kadulla, niin hän kysyy, että no minkä rotuinen hän on ja kuinka vanha hän on. Ja siellä ei ole laisinkaan omituista, että koira on hän. Mutta heti, jos puhutaan tuotannossa käytetyistä eläimistä tai luonnonvaraisista eläimistä, se alkaakin olla omituista. Ja tämäkin kertoo siitä, että me helpommin otetaan ne koirat osaksi sitä persoonapronominia, kun taas muut eläimet on ikään kuin vain esineitä. No mä haluan kyseenalaistaa tätä. Kielivalinnoilla jopa peitetään eläinten kuolema. Jotenkin muunlajiset eläimet, niin ne on vaikka mediassa, niin ne tietyllä tapaa on kuolemattomia niistä ja tehdä semmoisia kielellisiä valintoja, jossa niiden kuolema jotenkin todettaisiin. Ja esimerkiksi metsästys
kielessä on paljon tällaista. Oletko sä viime päivinä ehkä vaikka törmännyt tällaisiin kielellisiin valintoihin? No joo, siis metsästyksessä tosiaan puhutaan kaatamisesta tai poistamisesta, mitkä molemmat liittyy jälleen esineisiin tai kasveihin. Puita kaadetaan tai esineitä poistetaan. Ja mä mun yhdessä hiljattaisessa tutkimusartikkelissa ja sitten myös tässä kirjassa kyseenalaistan sitä, että miksi me haluttaisiin tehdä tämmöinen kielellinen valinta, mikä jälleen sitten hälventää sitä eläinten persoonuutta ja yksilöyttä. Sitä, että se eläin, metsästettäväkin eläin, on omanlaisensa mielellinen olento. Ja totta kai se vastaus on hyvin helposti se, että se poistaa epämukavia moraalisia kysymyksiä. Mä siinä mun tutkimusartikkelissa myös tässä kirjassa puhun siitä, miten vaikkapa metsästysjärjestöt ei halua käsitellä sitä kiusallisuutta, mikä liittyy eläimen mieleen. Eli se tapettava karhu vaikkapa on omanlaisensa yksilö ihan kuten se koira. Mutta jotta tämä unohtuisi, niin ei käytetä sanaa tappaa, vaan käytetään sanaa kaataa. Ja oli metsästyksestä mitä mieltä tahansa, niin mun mielestä semmoinen älyllinen rehellisyys olisi tärkeä. Eli käytettäisiin semmoisia ilmaisuja, mitkä on paikkaansa pitäviä, eikä kadottaisi ja piiloteltaisi itseämme sellaisen eufemistisen kielenkäytön taakse, käyttäen tämmöisiä peitesanoja sille, mitä todellisuudessa tapahtuu. Metsästyksessä eläimiä tapetaan, ei kaadeta. Mua jotenkin herätteli myös nämä sun huomiot ylipäätään tämmöisestä vaikka onnettomuus- tai tulipalouutisista, missä saattaa kuolla iso määrä villieläimiä tai vaikka kotieläimiä, mutta että vaan jotenkin ihmishengen menetys lasketaan kuolemaksi, jolloin niistä uutisista tulee ihan absurdeja, että on voinut hirvittävä määrä palaa hehtaareja metsästä ja takuu varmasti siellä ollaan kuoltu, mutta otsikossa ei kenenkään henki lähtenyt. Se on juuri näin ja usein, niin kuin mä tässä kirjassa puhun siitä, että usein metsäpaloista vaikkapa puhutaan siten, että Algeria metsäpaloissa kuollut vain 10 ja siellä on kuollut satoja tuhansia, jos lasketaan ihan pienetkin vaikka hyönteiset lukuun, miljoonia helposti voi kuolla. Australian metsäpaloissa, vaikka ei laskettaisi hyönteisiä mukaan, kuoli noin 1 000 000 eläintä, mutta siitäkin uutisoitiin vain niiden menetettyjen ihmishenkien kautta. Ja tämä häivyttää jälleen semmoisia moraalisesti tärkeitä kysymyksiä pois meidän mielestä liittyen vaikkapa siihen, miten ilmastokriisi ja lajikato, se miten me kohdellaan muuta luontoa, aiheuttaa kärsimystä ja turhaa kuolemaa myös eläimille. Ja jos me ajatellaan, että okei, no eihän se metsäpalo nyt ollut niin vaarallinen, jos vaan 10 kuoli, me samalla sivuutetaan, että kyllä se itse asiassa aiheutti valtavaa tuhoa muille lajeille. Ja että nimenomaan ne eläimet kärsivät suurimmat seuraukset ilmastokriisistä ja lajikadosta ja siitä, miten me kohdellaan muuta luontoa. Tästä yhteiskunnan eläinsuhteesta ja siitä, miten me puhutaan ja ylipäätään mistä me puhutaan, niin siihen liittyy tämmöisiä todella järjettömiä paradokseja. Yksi on tietysti se, että silloin kun ihmiset aiheuttaa toisilleen kärsimystä tai kuolemaa, niin sitä me niin kuin kauheasti kauhistellaan ja moralisoidaan. Mä oon itse käynyt useassakin keskitysleirimuseossa, mutta mä en ole käynyt broilerin tuotantolaitosmuseossa tai sikalan museossa, vaikka sehän on samanlaista kauhua ja kärsimystä ja kuolemaa, mitä niissä tuotetaan. Mutta jotenkin toinen me vaan nostetaan esiin ja me jotenkin välillä jopa ehkä piehtaroidaan siinä kärsimyksessä ja jopa viihteellistetään sitä. Ja toisesta me jotenkin kieltäydytään puhumasta. Mitä kaikkea meidän pitäisi jotenkin ihmisinä tai yhteiskunnan tasolla tunnustaa? Tämä on tosi valtava kysymys, mutta tätä nyt täytyy jostain lähteä vaan purkamaan. Jotta me voitaisiin jotenkin lähteä oikeasti puhumaan siitä, että muun lajisetkin kokee näitä ihan samanlaisia kärsimyksen tunteita ja jopa samanlaisia traumoja kuin ihmiset. Mikä olisi joku semmoinen ajatus tai kielellinen valinta tai uutisoinnin tapa, millä me jotenkin voitaisiin edes vähän tasapainottaa tätä tilannetta? Tuo on todella hyvä kysymys ja mä itse ajattelen, että se ensimmäinen kielellinen valinta on se, että eläimistä puhutaan yksilöinä, koska ihan
tieteen tulosten valossa eläimet sitä ovat. Mielenkyvyt on todella laajalle eläinkuntaan levinneitä, vaikkapa kanoilla tai sioilla, naudoilla on tutkitusti kognitiivisia taitoja, jotka on paikoittaa varsin vastaavia ihmisten taitojen kanssa. Että siellä on muistamista, oppimista, päättelyä, jopa loogista päättelyä, kommunikaatiota, jopa kymmenien erilaisten merkkiääntien käyttämistä. Kommunikaatio luultavasti paljon enemmän, mutta tutkijat ovat löytäneet vain osan niistä. Tietoisuutta, itsetietoisuutta. Itsetietoisuuskin on laajalle eläinkuntaan levinnyt. Ja tämä kaikki on jotain semmoista, mille löytyy jo paljon tosiaan evidenssiä, todistusaineistoa. Tämä ei ole inhimillistämistä, vaan tämä on samankaltaisuuksien tunnistamista. Ja kielen tasolla olisi nyt todella tärkeää alkaa tunnistamaan tätä, puhumaan eläimistä myös yksilöinä. Se voi olla välillä epämukavaa, koska se samalla kyseenalaistaa sitä, miten me yhteiskuntana kohdellaan niitä muita eläimiä. Et voiko olla niin, että olisi oikein laittaa hyvin mielellisesti kehittynyt koiraa ihmismittareilla älykkäämpi olento, kuten sika, semmoiseen porsitushäkkiin, missä ei voisi kääntyä ympäri. Voisiko tämä olla mitenkään oikein? Ja mä väitän tässä kirjassa, että me vältellään sitä eläinten yksilöiden tunnistavaa kieltä juuri siksi, että me vältellään näitä kysymyksiä. Me ei haluta ajatella niitä. Ja me halutaan pitää yllä semmoista, mitä psykologiassa kutsutaan kognitiiviseksi dissonanssiksi, missä me yhdellä tasolla ikään kuin rakastetaan eläimiä ja tutkitusti valtaosa ihmisistä pitää eläinten hyvinvointia tärkeänä. Mutta toisella tasolla, toisessa todellisuudessa sitten taas kohdellaan eläimiä tavalla, mikä aiheuttaa heille todella paljon kärsimystä ja turhautumista, stressiä, myös turhaa kuolemaa. Ja me ylläpidetään tätä dissonanssia kielellisillä valinnoilla. Yksi niistä on juuri se, että se tuotannossa käytetty eläin ei ole hän ja hänen mielestään ei puhuta. Meillä on hyvin vähän mediassa koskaan uutisia siitä, että mitä kaikkia sika osaakaan, mitä kaikkia kanan päässä liikkuukaan. Juuri koskaan me ei lueta näistä, joten ihmiset ei tiedä. Ja sen takia sitä median tapaa puhua eläimistä täytyy muuttaa, mutta myös oppikirjojen, tiedekirjojen, erilaisten instituutioiden, kuten oikeuslaitoksen tapaa puhua eläimistä pitäisi muuttaa. Meidän kaikkien täytyisi muuttaa sitä. Meillä on kaikilla siinä tehtävä. Ja mä pidän tosi tärkeänä sitä, että muistetaan, että tämä johtaa positiivisiin, hyviin tuloksiin. Että kaikki ei ole vain semmoista niin kuin kauheuden tunnistamista, mikä voi olla raskasta, vaan lopussahan se kiitos seisoo. Ja se on se, että muut lajit voi paremmin ja samalla myös ihminen itse voi paremmin. Koska niin kauan kuin me kohdellaan muita eläimiä, ikään kuin he olisivat vain esineitä, niin me myös tullaan tuhonneeksi oman lajimme elinmahdollisuuksia. Ja koska vaikkapa eläintuotanto tutkitusti aiheuttaa ilmastokriisiä ja lajikattoa, ja ne taas sit uhkaa meidän lajimme tulevaisuutta. Ja ylipäätänsä se, että me kohdeltaisiin muita eläimiä hyvin, parantaa ihmisten mielenterveyttä, se parantaa myös fyysistä terveyttä, se rauhoittaa sydämen toimintaa, parantaa immuniteettia. Sillä on paljon tutkittuja terveysvaikutuksia. Eli jotta ei muodostuisi sellaista kuvaa, että mä saarnaan synkistä asioista ja haluan vaan muistuttaa ihmisiä niistä vaikeista jutuista, niin korostettakoon tässä sitä, että tähän kaikkeen liittyy myös valtavasti positiivisia mahdollisuuksia. Semmoinen yhteiskunta ja maailma, missä me kaikki voitaisiin kukoistaa enemmän, jos me vaan tehdään niitä realistisia kielellisiä valintoja, tunnistetaan eläinten yksilöys. Oikeastaan tähän kognitiiviseen dissonanssiin liittyy tämä mun toinen paradoksi. Me ollaan totuttu katsomaan semmoista kärsimystä, mitä muut eläimet aiheuttaa toisilleen. Me mielellään katsotaan tai ainakin kerrotaan katsovamme vaikka luontodokumentteja, missä petoeläimet saalistaa saaliseläimiä. Mutta meille ei näytetä samanlaisia dokumentteja just vaikka tuotantoeläimistä. Mistä kertoo se, että me jotenkin niin kuin on sallittua katsoa sitä, kun eläin kärsii, mutta ei niin kuin haluta katsoa sitä, kun ihminen satuttaa eläintä, vaikka me kaikki tiedetään, että sitä tapahtuu. Miksi on tämmöinen asetelma?
Joo, oikein hieno huomio, ja se on juuri näin. Ja se asetelma... Se oli sun huomio sieltä kirjasta. Okei, no hyvä. Ja se juurikin johtuu siitä, että me piilotellaan sitä kiusallista, moraalista ulottuvuutta, mikä liittyy kysymykseen meidän omasta vastuusta, siitä, miten me ollaan vastuussa meidän teoista ja huomattavasta kärsimyksestä, jota muut lajit joutuu kokemaan. Me ei haluta miettiä sitä, joten me voidaan katsoa, kun leijona saalistaa kasellia, ja me voidaan luontodokumentissa katsoa, kun pingviinin poikainen kuolee nälkään. Mutta tosiaan meillä ei ole niitä dokumentteja siitä, että mitä tapahtuu teurasta. Meillä ei ole olemassa semmoisia eläintuotantodokumentteja, missä näytettäisiin ihan semmoinen arkinen tapahtuma, missä broileri nääntyy kuoliaksi selällään, koska hän ei pääse enää pystyyn, koska ne rintaliakset on jalostettu niin ylisuuriksi, että hänen tasapainonsa on hyvin huono ja nivelten kunto huono. Niin se ei näytetä, miten porsaanpää murskataan lattia tai seinää vasten, jos se porsas ei ole elinkelpoinen tai jos se on liian hidaskasvuinen. Ja nämä on ihan arkisia tapahtumia tuotantotiloilla. Mä itse olen maalta kotoisin ja mä jo lapsena paljon olin navetoissa ja erilaisilla eläintiloilla. Ja mä silloin todistin sitä, miten jokapäiväistä se turha kärsimys onkaan, mutta myös semmoista, mille suljetaan silmät. Se on ikään kuin välttämätön paha, jota ei haluta ajatella. Mutta sehän ei ole välttämätön paha. Se ei ole missään nimessä välttämätön paha, koska me voidaan valita toisin. Ja jotta me päästäisiin sinne maailmaan, niin ehkä meidän täytyisi välillä katsoa myös sitä, mitä eläimille tapahtuu. Salakuvausvideothan on tästä yksi esimerkki, ja on ehkä kertovaa, että maailmalla sitten eläinteollisuus, erilaiset lihatalot on lopanneet voimakkaasti sen puolesta, että salakuvaamisesta tehtäisiin sen tasoinen rikos, että siitä saisi pitkiä vankeustuomioita. Sama on lopattu myös Suomessa, vaikkapa MTK on pyytänyt lainsäätäjällä kriminalisoimaan salakuvaamisen. Tällä hetkellä se ei ole kriminalisoitua. Tämän tavoitteen on nimenomaan se, että ihmiset eivät tulisi tietoiseksi siitä, mitä muille lajeille tapahtuu, mitä toisille eläimille tehdään. Ja se kognitiivinen dissonanssi on hyvin vahva. Ja sitä täytyisi nyt murtaa tuomalla tietoisuuteen niitä realiteetteja. Mutta kuten sanottua, niin siinä kaikessa mä huomasin, että täällä jotenkin oli vaikea kuunnella tätä, mikä on hyvin ymmärrettävää. Ja se on mulle itsellenikin vaikea. Mä en sitä pahinta materiaalia enää halua nähdä, koska sen jo tiedän ja se menee ihon alle. Mutta välillä meidän täytyy pakottaa itsemme kohtaamaan tosiasioita. Ja tämä pätee erityisesti silloin, kun me itse aiheutetaan pahaa muille. Ja ehkä ihminen on nyt semmoisessa moraalisessa testissä tällä hetkellä, jossa katsotaan, että pystytäänkö me kääntämään sitä kurssia, muuttamaan suuntaa, olemaan muille lajeille parempia. Vai halutaanko me edelleen teeskennellä, että me ei tehdäkään mitään ikävää. Ja tämä testi on semmoinen, että meidän täytyy voittaa se, jos me halutaan taata muille lajeille elinkelpoinen planeetta ja myös pitää itsemme täällä myös tulevaisuudessa maan päällä. Kolmas tämmöinen kärsimyksen näyttämiseen ja siitä puhumiseen liittyvä paradoksi on mulle ollut se, että ihmisen kokema kuolema ja kärsimys, niin se on jotenkin yhteiskunnassa kauhean yksityistä verrattuna siihen, jos eläinyksilö, muunlajinen eläinyksilö kokee kärsimystä ja kuolemaa. Esimerkiksi suomalaisessa mediassa ainakaan ei näytetä sitä, että kun ihminen jää junan alle tai auto törmää häneen ja hän singahtaa auton päälle tai jotain tällaista. Mutta esimerkiksi itse olen tahtomattani nähnyt iltapäivälehtien verkkosivuilla esimerkiksi sen videon, missä juna törmää kahteen hirveen, jotka sinkoutuu siitä iskun voimasta läheisille voimalinjoille, tai joutsen törmää voimalinjoihin ja siivet syttyy palamaan. Onko tämä osoitus just siitä, että me ei tavallaan niin kuin eläimen kuolema ei ole niin kuin yksilön kuolema, kun ihmisen kuolema on taas aina jotenkin yksilön kuolema? Kyllä, semmoinen kulttuuriteoreetikko nimeltään Susan Sontag on käsitellyt kärsimyksen katsomista, ihmisen kärsimyksen katsomista. Mä oon sitten soveltanut hänen teoriaansa eläin
eläinkärsimykseen. Ja tämän Sontagin argumentti on se, että me välillä kulttuurissa tehdään muiden kärsimyksestä viihdettä, että siitä tulee spektaakkeli. Ja pahimmillaan jopa sotaa koskevat kuvat voi olla semmoinen esteettinen mässäilyn muoto, ikään kuin semmoista voyeurismia, että me halutaan nähdä jotain kammottavaa. Nykyään kun ihmiset kuvaa someen onnettomuuksia, vaikka auto-onnettomuuksia, se kertoo tästä tirkistelyn halusta. Ja Sontagin argumentti on se, että katsominen on oikeutettua vain silloin, kun me ollaan tilanteessa, missä me voidaan estää se kärsimys, missä me voidaan vaikuttaa siihen. Ja mä oon sit itse ajatellut, että me voidaan katsoa eläinten kärsimystä, jos me voidaan tehdä sille jotain. Jos sillä on se funktio, että se tekee meidät tietoiseksi asioista, mitä me voidaan muuttaa. Mutta mä itse en tykkää vaikkapa katsoa luontodokumenteissa juuri niitä kohtia, mistä aiemmin puhuttiin, niitä kärsimyskohtia, koska mä en voi niille mitään. Niille ei myöskään täydy voida mitään, koska siinä eläimet, jotka ei ole moraalisessa vastuussa omista toimistaan, koska heillä ei ole kykyä siihen moraaliseen harkintaan, tekevät juttuja, mitkä on heidän oman selviytymisensä kannalta välttämättömiä. Se leijonan on pakko saalistaa se kaselli. Meidän ihmisen ei ole pakko saalistaa sitä leijonaa tai kasellia tai hirveä tai mitään muutakaan eläintä. Ja silloin sen kärsimyksen katsominen saattaa helposti mennä semmoisen esteettisen voyeurismin piiriin. Mutta jos me taas katsotaan kärsimyskuvastoja vaikkapa tuotantotiloilta, niin silloin me saadaan ja meidän pitääkin katsoa, koska me voidaan muuttaa se asia. Me voidaan tehdä sille jotain. Sä kirjassa viittaat paljon filosofeihin. Mutta jotenkin haluaisin korostaa silti, että tämä kirja ei ole yhtään vaikea tajunen, että tämän vaikuttavuus tulee siitä niin kuin selkeästä sisällöstä, että vaikka tässä on niin kuin tiedetaustaa tosi paljon, niin se ei ole hankalaa, mutta haluan silti nostaa tähän yhden tämmöisen tieteellisemmän termin. Sä kirjoitat kielellisestä käänteestä. Mikä on kielellinen käänne? Kielellinen käänne on filosofiassa ja muissa semmoisissa humanistisissa yhteiskuntatieteellisissä tieteissä tapahtunut käänne, jonka myötä alettiin ajatella, että ihminen on ennen kaikkea kielellinen olento. Sitä ennen oli tapahtunut vaikkapa rationaalinen käänne, jolloin alettiin korostamaan sitä, että ihminen on ennen kaikkea järkeilevä, analyyttinen, päättelevä olento. Että ihminen on aina hyvin älyllinen. Mutta tämän kielellisen käänteen myötä tultiin siihen tulokseen, että me ei ollakaan aina kauhean järkeviä tai älykkäitä, mutta me puhutaan paljon. Me luodaan meidän maailmankuvat kielen kautta, meidän koko käsitys todellisuudesta saattaa rakentua kielellisesti. Eli sanoilla on valtava voima. Ja tätä se kielellinen käänne tarkoittaa. Se oli tuolla 1900-luvun alkupuoliskolla aika voimakas ja se edelleen vaikuttaa tämän päivän tutkimukseen ja se on levinnyt myös niin kuin koviin luonnontieteisiin siten, että vaikkapa ihmisen mieltä on kognitiotutkimuksessa selitetty osittain siten, että meidän aivoissa kielellisyys olisi hyvin suuressa roolissa, mutta kaikki ei ole siitä ihan samaa mieltä, mutta se vaan paljastaa, että meille kieli on hyvin keskeistä ja kielihän tutkitusti vaikuttaa jopa siihen, mitä tunteita meissä muodostuu. Eli jos meitä kielellisesti ohjataan kokemaan surua, me koetaan surua. Tai jos meitä ohjataan kokemaan iloa, me koetaan sitä. Jos meitä ohjataan kokemaan vihaa, me koetaan vihaa. Mainonta ja propaganda nojaa näihin ilmiöihin, joten kieli on tosi suuressa merkityksessä silloin, kun puhutaan ihmisen ajattelusta. Mutta ajattelu ilmeisesti ei kuitenkaan ole pelkästään kielellistä, vaan ajatuksia on olemassa myös ilman tätä ihmiskieltä. Joo, kyllä. Eli sitten tämän kielellisen käänteen jälkeen on tullut ilmi, että itse asiassa ihmisen aivoissa on hyvin pitkälle menevään matemaattiseen ja loogiseen päättelyyn olevia alueita, joissa kieli ei vaikutakaan. Että kieli ei aktivoidu silloin, kun me tehdään hyvin, hyvin vaativaa rationaalista päättelytyötä. Ja jokainen voi reflektoida tätä omalla kohdalla. Että silloin, kun teillä on joku sellainen looginen tehtävä edessänne, niin alatteko te muodostamaan lauseita, että mitenköhän tämä nyt olisi vai onko se välittömämpää ja suorempaa se päättelytyö?
Ja tällä hetkellä sitten onkin yksi ehdotus ollut se, että ihmismieli rakentuu myös huomattavissa määrin johonkin aivan muuhun kuin kieleen, mutta me ollaan haluttu korostaa sitä nimenomaan ihmiskieltä tosi paljon, jonka seurauksena sitten me ollaan unohdettu niiden muiden lajien kyky kommunikoida, muodostaa käsitteitä, se, että muutkin eläimet puhuvat omalla tavallansa, että heiltäkin löytyy kieltä. Ja sitten ollaan saatettu sivuuttaa semmoisia välittömiä tiedon muotoja, jotka ei ole aina kovin kielellisiä, kuten vaikkapa empatia tai semmoinen intuitiivinen ajattelu, mikä on hyvin nopeaa ja ei-kielellistä. Tosiaan monella tieteenalalla on jotenkin se semmoinen ajatus vallalla, että ihminen on ainoa, joka kykenee tämmöiseen tietynlaiseen korkealuokkaiseen kieleen, missä on kielelle tyypillisiä rakenteita tai jotenkin sellainen kehäpäätellen, että koska ihmisen kieli on tällaista, niin kieli on tällaista, joten kaikkien kielien pitäisi olla tällaisia ja koska muilla eläimillä ei ole, niin niillä ei ole kieltä. Kielen mukana me ollaan viety jotenkin mieli tai me jotenkin tämä mieli ja kieli liitetään yhteen ja koska toiset eläimet ei meidän mielestä puhu, niin niillä ei myös ole sellaista monimutkaista ajattelua meidän mielestä, mitä ihmisillä on. Mutta mitkä ne on ne muiden eläinten tavat sitten puhua? Se tosiaan on niin, että me ollaan länsimaisessa kulttuurissa ja varmasti monissa muissakin kulttuureissa rinnastettu ihmiskieli ja mieli. Ja tämä tulee hyvin esille, niin kuin mä tuossa aiemmin puhuin 1600-luvun filosofiasta, niin jo siellä. Ja siellä yksi keino kritisoida tai kyseenalaistaa eläinten mieli oli juuri se väite, että no kun eiväthän he puhu tai eiväthän ne puhu. Ja se virhe siinä kaikessa on ollut juuri tämä, että odotetaan, että eläinten pitäisi puhua ihmiskielellä. Ja tästä aika semmoinen kuvaava esimerkki on 1950-luvulta, jolloin tehtiin kädellisillä tämmöisiä kielikokeita, eli alettiin opettamaan ihmisapinoille, simpansseille ja koriloille ihmiskieltä. Ja ne ihan ensimmäiset kokeet perustu siihen, että näiden eläinten pitäisi puhua. Ja nämä tutkijat ei tullut ajatelleeksi, että heillä ei ole samanlaisia äänihuulia, että he ei ylipäätänsä pystyisi muodostamaan sanoja kuten ihmiset. Ja sen jälkeen sitten alettiin opettamaan näille eläimille viittomakieltä ja erilaisia semmoisia merkkejä, joiden kautta kommunikoida. Ja he oppiikin. Korilla vaikkapa oppii satoja sanoja ihmisviittomakieltä. Korillat pystyy keskustelemaan, jos heidät on opetettu ihan sujuvasti ihmisen kanssa, mikä on aika hätkähdyttävää. Myös papukaijat pystyy tähän, jos papukaijalle opetetaan se asiayhteys, eikä vaan hoeta jotain sanaa, vaan opetetaan, mitä se sana tarkoittaa, niin myös papukaijat pystyy tätä keskustelemaan ihmisen kanssa. Mutta tämä kaikki tapahtuu silloin ihmiskielellä. Ja no ehkä mä annan vielä esimerkin siitä, että mitä ne eläimet saattavat sanoa. Semmoinen harmaa papukaija nimeltään Alex, jolle opetettiin ihmiskieltä, joka on hyvin tunnettu tutkimuskirjallisuudessa. Hän myös käytti luovasti termejä, joten hänen hoitajansa, jolla oli uutta hajuvettä, tuli huoneeseen ja Alex sanoi hänelle, että hassu hajukone. Koettaen, hänellä ei ollut sanaa hajuvedelle, joten hän sanoi hajukone. Ja kun tämä Alex harmaa papukaija teki kuolemaa, niin tämän tutkijan mukaan, joka sitten oli myös hoitaja, tämä Alex oli viimeisinä sanoinaan, ollessa hyvin voipunut, sanonut, että be good, I love you. Ja he olivat olleet hyvin pitkään ikään kuin kimpassa. Ja sitten taas semmoinen korilla nimeltään Koko, joka on aika tunnettu näissä kielitutkimuspiireissä, niin hän hyvin sujuvasti saattoi kommunikoida ja mä kerran tapasin hänen hoitajansa eräässä konferenssissa ja kysyin, että minkälaista on olla korillan henkilökohtainen avustaja. Ja tämä henkilö kertoi, että hän aina menee herättämään Kokon aamulla ja kysyy, että mitä Koko haluaa tehdä ja Koko viittoo hänelle, mitä hän haluaa tehdä. Ja usein Koko halusi katsoa elokuvia, missä sit usein oli teemana äidin ja lapsen ero. Ja Koko oli erotettu äidistään varhain. Ja sitten tämä Koko usein viittomakielellä kertoi, että hän on surullinen.
ja hän kävi niin kuin läpi niitä teemoja. Mutta sitten vähän hauskempi esimerkki on se, että kun kokoa koitettiin saada lisääntymään tai tekemään lapsia tai poikasia, hänelle näytettiin eri eläintarhoissa olevia korilla uroksia, videoita näistä uroksista. Ja koko kuulemma oli usein viittonut, että aivan liian tyhmä, aivan liian ruma, ei hän halua. Ja hyvinkin semmoisia niin kuin inhimillisiä piirteitä oli tässä mielessä kokolla. Mutta kaikki tosiaan perustuu siihen ihmiskieleen ja mua kiinnostaa se, että mitä muuta sieltä löytyy. Miksei me ihmiset puhuta enemmän korillaa? Miksei me puhuta enemmän harmaa papukaijaa? Usein koirankin kanssa me opetetaan sille koiralle erilaisia sanoja, ei istu tänne, kaikkia tällaista, mutta miksei me puhuta koiraa enemmän? Ja mä tässä kirjassa ehdotan, että meillä pitäisi olla semmoisia kääntäjiä tai tulkkeja, että olisi vaikkapa mehiläistäjä, joka opettaa meitä puhumaan mehiläistä tai joka kääntää meille mehiläisen kieltä. Näitä erilaisia kääntäjiä ja tulkkaajia voisi olla hyvin paljon, mutta haasteena oli siis se, että opetella kuuntelemaan muiden eläinten puhetta. Ja missään nimessä se ei tarkoita sitä, että oletetaan, että he puhuisivat ihmiskieltä, jollei heille ole sitä nimenomaan opetettu. Että tässä ei ole kyseessä semmoinen Disney-elokuvista tuleva fantasia, missä eläimet puhuvat ihmiskielillä, vaan päinvastoin se, että ihminen opettelisi ymmärtämään hyvin toisenlaisia tapoja kommunikoida. Että miten merkillisillä tavoilla saattavatkaan vaikkapa karhut tai ne mehiläiset kommunikoida maailmaa toisilleen. Me tiedetään mehiläisistä vaikkapa se, että he ilmatanssilla kertoo mehevien mesiapajien koordinaatteja. Ja tästä on tehty paljon hyvin tunnettua tutkimusta. Ja tämä on yksi esimerkki siitä hyvin erilaisesta kommunikaatiojärjestelmästä, mikä eläimistä voi löytyä. Koirat kommunikoi vaikkapa hajujen kautta paljon. Monet eläimet kommunikoi eleiden äänenvoimakkuuksi, erilaisten äänisignaalien kautta tai ihan vain kehollisesti hyvin hienovaraisilla eleillä, liikkeillä, värinällä, väreillä. Ja on hyvin mahdollista, että meidän rajallinen kapasiteetti, meidän hyvin lajiominaisesti kuitenkin niin kuin vaatimaton kyky ymmärtää maailmaa, ei vaan havaitse näitä eri muotoja. Voi olla, että meidän ympärillä on hyvin rikas kommunikaatioverkosto eri lajien keskuudessa ja välillä ehkä myös keskellä, mutta me vaan ollaan semmoisia hölmöläisiä, jotka eivät osaa kuunnella. Ja siksi mä tässä kirjassa painotan sitä, että mitäs jos me oltaisiin vähän lajinöyrempiä. Mä puhun lajinöyryydestä ja siitä, että me ei ollakaan niitä Jumalan kuvia. Ei me olla niin erinomaisia kuin me ajatellaan. Meillä on tosi paljon opittavaa ja me ei voida oppia ennen kuin me tiedostetaan se meidän oma rajallisuus. Ja aletaan kiinnittämään huomiota myös niihin muihin eläimiin. Kiinnostuneena ja miettien, että hitsi sentään. Miten lähestymistapa eläimiin ei ole vain kurjaa ja semmoista niin kuin ikävien asioiden tunnistamista, vaan ehkä ennen kaikkea rikastuttava kokemus, koska me voidaan ihmetellä sitä, että siis miettikää, me ollaan maaplaneetalla keskellä käsittämätöntä universumia. Meidän ympärillä on jopa 9 miljoonaa eri eläinlajia. Siis arvioiden mukaan on täysin mahdollista, että se luku olisi noin suuri. Ja me ollaan vain yksi siitä 9 miljoonasta. Ja nämä kaikki lajit on omalla tavallaan täysin erityisiä ja omalla tavallaan täysin käsittämättömiä. Jokaisen eläinlajin mukana tulee omalaisensa aistimaailma ja kyvyt, mikä vaikuttaa sitten näiden eläinyksilöiden tapaan hahmottaa tämä maailma. Ja se, miten me hahmotetaan asiat, se on vain yksi pieni pilkahdus tässä maailmassa. Se on vähän sama kuin maapallo on vain yksi pieni piste avaruudessa. Niin ihmislaji on vain yksi pieni piste eläinkunnan keskellä. Ja nyt olisi hyvä pysähtyä ja todellakin hämmästellä, olla utelias ja kysyä itseltämme, että mitä kaikkea sieltä eläinkunnasta löytyykään.
Mä usein sanon tätä yleisön luennoilla, että miettikää, että on olemassa mustekaloja. Eikö ole omituista? Tai että on olemassa etanoita? Tai että on olemassa ilveksiä? Jos näiden lajien kohdalle todella pysähtyy, niin hehän ovat hämmentäviä, kerrassaan merkillisiä. Ja kun tämän todella sisäistää, saattaa alkaa kokea semmoista ei-uskonnollista pyhyyttä, mitä ne suomalais-ukrilaiset ovat aikoinaan kokeneet. Siinä ei tarvita uskontoa siihen pyhyyden kokemukseen, vaan riittää se, että ymmärtää, että on jotain, mikä on minua suurempaa. Meidän mieli ei pysty hahmottamaan kaikkea. Me ymmärretään lopulta tosi vähän, mutta me voidaan ymmärtää se, että on paljon enemmän kuin vain ihminen. Ja että se enemmän, se jokin, on merkillinen ja arvokas. Ja tätä eläinkunnan edessä pitäisi enemmän tehdä. Mutta sitten tämä kysymys, että pystytäänkö me todella tietämään se, että minkälaista on olla eläin, niin eihän me pystytä väistämättä täysin tietämään. Ja filosofiassa on sellainen tunnettu klassikkoartikkeli, missä väitetään, että me voidaan tietää, että lepakosta tuntuu joltakin olla olemassa, mutta me ei voida tietää miltä. Ja tämä on ehkä semmoinen hyvä johdatus siihen pohdintaan, kun hämmästelen ja ihmetellään eläinkuntaa. Me voidaan käyttää meidän mielikuvitusta ja meidän tietoa ja meidän tunteita ja intuitiota ja kehollisuutta. Kaikenlaisia erilaisia tiedon muotoja. Koettaaksemme vähäsen hahmottaa sitä, mitä se saattaisi olla. Mutta varmaksi me ei voida tietää. Ja tämä on juuri osa sitä, miksi se eläin onkin niin ainutlaatuinen. Se ei olekaan se esine, jonka ihminen voi täysin hallita ja vangita ja tietää ja tutkia joka puolelta ja sanoa, että tässä nyt on tämä eläin ja tämmöinen se on ikään kuin leekopalikka, vaan se aina ylittää meidät. Ja tätä kautta, kun me opitaan sit sitä lajin nöyryyttä, niin me saatetaan ehkä osata myös arvostaa sekä ihmiselämää enemmän että myös muuta elämää ihan uudella tavalla. Hämmästellen, tiedostaen oman tiedon rajat. Tähän olisi hyvä lopettaa, mutta en lopeta. Jatkan vielä. Meillä ihmisillä on semmoisia kummallisia kahtia jakoja meidän kielessä tai ylipäätään tavassa hahmottaa maailmaa. On just tämä kielellinen ja ylivoimaisen järkevä ihmismieli, niin kuin mieli vastaan ruumis, tai on just ihminen vastaan eläin, tai on järki, joku sellainen ylin pyhä kielellinen ihmisjärki vastaan tunteet, jotka on jotain hallitsematonta kaaosta, mille ei pidä ottaa valtaa. Ja tosi paljon tällaista dikotomiaa. Tämä vaikeuttaa just muiden eläinten asemaa tai se huonontaa meidän luontosuhdetta ja aiheuttaa luontokattoja ja niin edespäin. Mutta mitä se tekee meille ihmisille itselleen? No sehän köyhdyttää meidän mieltä, että jos me keskitytään vain tietynlaiseen tapaan ajatella tai pidetään vain sitä semmoisena oikeana tapana olla, jos meidän mielellisyys hahmotetaan tosi kapeasti tarkoittamaan vain sitä rationaalista, hyvin älyllistä päättelyä vaikkapa, jos me sivuutetaan samalla se tunteiden rooli, jos me sivuutetaan semmoisen välittömämmän tiedon rooli, mitä kuitenkin tutkitusti löytyy ihmisistä aika paljonkin, niin me tullaan sokeaksi niille omille kyvyille. Ja tosiaan siis tässä ei ole mitään mystistä eikä merkillistä. Tutkitusti on niin, että tunteet on yksi tiedon muoto. Ne on yksi osa tapaa, miten me nähdään tämä maailma. Jos me vaikkapa ei kiukustuta epäoikeudenmukaisuuden edessä, niin me ei tiedetä, että se epäoikeudenmukaisuus on tapahtunut. Jos me oltaisiin sellaisia koneita, missä ei ole mitään tunteita, niin meidän tietomäärä olisi hirveän rajallinen. Ja samalla tapaa, jos sellainen välitön ymmärrys asioista, vaikkapa se, että kun sä juttelet jonkun kanssa, sulle tulee välitön fiilis siitä, että millä tuulella he on, mikä mieliala heillä kenties on. Tämä tapahtuu kehollisten viestien kautta, vaikkapa tuoksujen kautta ja semmoisella tiedostamattomalla tasolla, mikä ei vaadi päättelyä, mikä on hyvin nopea. Tämäkin on tutkitusti yksi tiedon muoto. Ja meissä saattaisi olla paljon enemmänkin niitä tiedon muotoja, jos me vaan avattaisiin sitä mielikuvitusta ja myös mahdollisuuksia mielessä. Me lakattaisiin arvostamasta vain sitä hyvin rationaalista päättelyä ja nähtäisiin arvoa myös muissa tiedon muodoissa. Kuitenkin myös tunnistaa niidenkin rajat, eli tunteet yksinään johtaa helposti tosi huonoihin
johtopäätöksiin, samoin semmoinen välitön intuitio yksinään helposti johtaa meidät aika sokeisiin pisteisiin. Me tarvitaan näiden yhdistelmiä ja sitä kautta ehkä me saatettaisiin myös hahmottaa tarkemmin, että mitä ne muut eläimet ovat. Tässä kirjassa oli yksi sellainen ajatus, mitä mä vastustin ja haluan nyt vähän opponoida. Sä kirjoitat semmoisesta kokemuksesta, mikä tapahtui muistaakseni sun Lähijärvellä, missä sä kuulit tämmöisen vaikuttavan salaperäisen äänen ja sä ihailit sitä ja pidit todennäköisenä, että se on lintu, mutta et tiennyt mikä lintu se on. Ja sitten jossain myöhemmässä yhteydessä sulle selvisi, että se on kaulushaikara. Ja tämä jotenkin latisti sun kokemusta. Se tavallaan niin kuin latistettiin kaulushaikaraksi, tämmöiseksi niin kuin tieteelliseksi luokaksi. Se ei ollut enää yksilö, vaan se oli tänään niin kuin edustaja, luokan edustaja, missä on jotain, joka voidaan määritellä jotenkin tieteellisesti, että kaulushaikaran tieteellinen nimi on tämä ja tämä, ja se muuttaa Suomeen silloin ja munii niin monta munaa. Ja jotenkin tämä niin kuin oli susta huono asia, ja mä taas jotenkin biologina ja paljon biologeja ja lintututkijoita nähneen ja ajattelen jotenkin ihan toisin. Mä jotenkin ajattelen, että se, että annetaan sille nimi, vaikka se on lajinimi, niin se on niin kuin ensimmäinen askel siihen, että se niin kuin tunnustetaan. Että se ei ole siinä niin kuin yleislintu, jotka vaan ääntelee jotain yleistä lintujen ääntelyä jossain, vaan se on aivan tietty joku, jolla on aivan tietynlainen elämäntapa ja tarpeita ja haluja ja vaatimuksia sille elinympäristölle. Tai se voi olla vaikka joku hyvin uhanalainen, mitkä me ihmiset ollaan niin kuin teollamme ajettu siihen uhanalaisuuteen. Ja jotenkin tätä kautta se saa myös sen yksilöllisyyden, kun sen niin kuin lajin erityisyyden kautta mennään aina lähemmäksi sitä yksilön erityisyyttä. Ja sitten mä toisaalta ajattelen, että luontokatoa tai luonnon monimuotoisuuden vähenemistä, niin sitä aiheuttaa just tosi paljon se, että ihmiset tuntee luontoa niin huonosti, että linnut on niille vaan just niitä jotain sirkuttavia yleislintuja, joita aina on paikalla. Ja jos joku laji vähenee, niin sitä ei edes huomaa, koska siellähän niitä lentelee siinä, missä niitä on aina täällä lennellyt. Ja edes niin kuin lähiluonnon muutosta ei huomata, koska ei olla katsottu sitä tarpeeksi tarkasti. Mä ajattelen, että pitää huomata ja pitää tietää, että joku on, jotta voi huomata sen katoamisen opponoissa takaisin. Eikö, siis toi on tosi hyvä huomio vaikkapa luontokatoa koskevassa moraalipsykologisessa kirjallisuudessa on paljonkin korostettu sitä, että meillä pitää olla sanoja sille, mitä me menetetään, jotta me voidaan tunnistaa se menetys, jotta me voidaan myös surra sitä, jotta me voidaan tehdä jotain. Eli jos meillä ei olisi nimeä jollekin kuolleelle lajille, me voitaisiin puhua siitä, että juuri tämä laji kuoli. Tai ylipäätänsä, jos meillä ei ole sanaa luonto, me ei voida harjoittaa luonnonsuojelua, jos meillä ei ole mitään sanaa eläimelle. Me ei voida sanoa, että eläimillä täytyisi olla oikeuksia. Eli siinä mielessä se kieli on tosi tarpeellista ja mä en haluakaan missään nimessä sanoa, että sitä ei saa ollenkaan käyttää. Ja ne termit ja sanat ja lajimäärityksetkin voi olla hyvin tarpeellisia. Mutta ehkä se, mitä mä en ole yhtään eri mieltä sun kanssa, mutta ehkä se, mitä mä halusin siinä peräänkuuluttaa, en tiedä onnistuinko tämän ilmaisemaan hyvin, mutta on juuri se, että ennen niitä määritelmiä tulee jo jotain muuta, jonka pitäisi olla se mun nähdäkseni, jonka olisi hyvä olla se asenne, että okei, toi olento on aika käsittämätön ja minkä ikinä määritelmän mä hänelle tai sille annan, se ei tule koskaan täysin ymmärtämään tai tavoittamaan sitä olentoa. Eli se, mitä tuossa aiemmin sanoin, että se eläin on myös aina lopulta osittain käsittämätön, niin sen pitäisi olla se lähtökohta. Ja siksi siinä, että se hämmästyttävä olento saakin sen muiden jo tarjoaman tieteellisen kategorian, niin siinä on jotain semmoista taikaa poistavaa. Ja ehkä jos mä kerron tuon tapahtuman, mä tosiaan olin muuttanut silloin uuteen paikkaan, mä asuin järven rannalla ja siellä kuului semmoinen huhu,
aina säännöllisesti, mutta hyvin, hyvin paljon voimakkaampi ja matalampi ääni mä nyt yhtään. Jos tää ihmiset tietää, miltä tämä haikara kuulostaa, niin älkää tuomitko, en osaa matkia häntä kunnolla. Mutta mä en ollut koskaan törmännyt siihen ääneen, ja se oli hyvin, hyvin erikoinen. Se ei oikeastaan kuulosta linnulta, vaan enemmänkin joltain aboriginaalien soitinvälineeltä tai joltakin semmoiselta. Ja siinä, että mä kuitenkin tiedostin, että pakko se on olla jokin lintu. Se on jotain semmoista juurikin ihmettelyn ja hämmästyksen aihetta. Ja sitten kun mä luin ne lajimääritelmät lopulta ja sain tietää tämän nimen, niin ne oli semmoisia muutaman lauseen, pesi siellä, tämä on siipien väli siinä se. Ja ehkä te ymmärrätte, mitä mä koitan sanoa, että jokin semmoinen käsittämättömyys hälvenee. Ja me tarvitaan näitä molempia. Me tarvitaan sekä niitä tieteen määritelmiä ja sanoja, millä puhua luontokadosta ja eläimistä ja myös ihmisistä. Mutta me tarvitaan myös sitä ihmetystä ja välillä sitä, että me ollaan siellä järvenrannalla ja kuullaan vaan se omituinen ääni ja pysähdytään miettimään, että onpa tämä omituinen maailma täynnä hämmästyttäviä olentoja. Ei saatu riitaa aikaiseksi, vaan ollaan ihan samaa mieltä kuitenkin. Nyt voitaisiin ottaa muutama yleisökysymys, jos sellaisia löytyy. Odottakaa, täällä edessä oli. Ja odota hetki, että saat mikrofonin, niin se kuuluu sitten tuonne striimiin asti. Joo, jatkan vaan siis tuota äskeistä debattia, tai mikä se nyt sitten olikaan. Elikkä siinä juuri on varmaan kadotettu se pyhyys, se pyhyyden kokemus, kun ne vangitaan tällaisiin luokkiin ja hyvin niin kuin sellaisiin kategoriamaisiin luonnehdintoihin. Sä olit pyhän äärellä ja sä koit sen pyhyyden, minkä ihmiset on aikoinaan kokenut, kun heillä ei vielä ollut näitä luokitteluja. Näin mä tämän kuulin. Ja näin mä tämän niin kuin jotenkin tulkitsisin. Joo, se oli ihan hyvä tulkinta. Mutta silti siinä, mitä Tiina sanoi, on myös pointtia, että me tarvitaan niitä molempia, myös niillä tieteellisillä määritelmillä on se paikkansa. Mutta se oli tosiaan noin, että se tietty pyhyys liittyy käsittämättömyyteen ja ei-kielellisyyteen. Ja pakko lisätä, että myös semmoinen 1700-1800-luvun trendi, milloin nimenomaan tehtiin tätä, että luonto niin kuin luokitellaan, että se todella luokitellaan ja nimetään. Ja sitten tavallaan siihen liittyen ihminen alkoi myös tuottaa itse kasvilajikkeita ja koirarotuja ja nautarotuja ja niin kuin itse ryhtyi ikään kuin luojaksi, luojan paikalle tai luojan sivulle. Niin kyllähän se on myös tämmöistä niin kuin haltuunottoa ja niin kuin vallan osoittamista ja semmoista niin kuin kaiken sen ottamista just ihmisen hallinnan alle. Joo, ja jos tuosta voi vähän jatkaa, niin välillä ne luokittelut sivuuttaa myös eläinten, ja hyvin usein sivuuttaa eläinten mielellisyyden. Ja mä tein pienen tutkimuksen mun väitöskirjaohjattavan kanssa Riistakeskuksen ja Metsästäjäliiton eläinmääritelmistä, ja siellä ei juuri koskaan mainittu eläinten mieltä, ja semmoinen esimerkki, mikä me nostettiin sit framille, oli Riistakeskuksen kuvaus variksesta, ja siinä vaan siis lyhyesti todettiin pesintä ja ravinto ja siipien väli ja väritys, ja sitten sanottiin, että ääni ruma raakunta, ja siinä se. Ja hyvin lyhyt tiivistys variksesta, ja sitten kun huomioit, että varislinnut on eläinkunnan kenties yksi älykkäimmistä eläinryhmistä, siis hyvin pitkälle meneviä kognitiivisia taitoja löytyy nimenomaan varislinnuista. Ja osa niistä on semmoisia, mitkä menee ihmisen, he voivat olla älykkäämpiä kuin ihmiset monissa semmoisissa päättelyä vaativissa testeissä. Ja he tutkitusti ovat itsetietoisia, eli tietävät oman minänsä, tunnistavat itsensä peilistä. Ja tunnistavat omat ajatuksensa, voivat analysoida niitä tutkimusten mukaan. Okei, no niin. Eli he ovat paljon enemmän kuin ääni ruma raakunta. Mutta sieltä määritelmästä ei löytynyt sanaakaan varisten älykkyydestä. Ja se on, mutta se myös on hyvin epätieteellinen ilmaisu. Biologi ei ikinä sortuisi tuommoiseen rumaan ääneen. No, sekin on totta. Onko lisää kysymyksiä sieltä? Onko mikrofoni jossain? On jo. Joo, mä olisin vaan
semmoisen kysymyksen heittänyt tähän. Täällä oli viime vuoden puolella Kimmo Ohtonen kertomassa naalin suojelusta ja siitä, että miten nyt niin kuin kettuja joudutaan paljon ampumaan, koska ne vie sitä naalin elintilaa. Ja mä ymmärrän sen tosi hyvin, eikä mulla ole siihen mitään kantaa, mutta mua jotenkin niin kuin, se jotenkin jäi mua niin kuin vaan vaivaamaan, että tavallaan mikä oikeus meillä on sitten tavallaan päättää, että mille lajille annetaan tilaa, mille ei. Onko sulla jotain valistunutta ajatusta tästä, että minkä verran me voidaan puuttua luonnonkulkuun ja minkä verran ei? Joo, tuo on erittäin tärkeä kysymys ja mua ihan viime päivinä on itse asiassa mietityttänyt tämä tilanne jälleen, koska pesimäkausi lähestyy ja nyt sitä, siis käsittääkseni nyt kettujen tappaminen alkaa olla taas hyvin aktiivista. Mä siis olen myös ympäristöfilosofia ja sieltä puolelta haluaisin tuoda tähän keskusteluun kysymyksen siitä, että mitä me suojellaan. Eli mitä sillä lajisuojelulla tarkoitetaan, onko se museointia vai onko se lajin elinkelpoisuuden mahdollistamista. Naalien kohdalla se on museointia, koska ilmasto lämpenee, naalit eivät tule missään nimessä selviytymään täällä kauaa. Eli se on semmoisen, se on niin kuin viimeinen semmoinen epätoivoinen yritys pitää kiinni ajasta, jota ei enää ole. Ja se tapahtuu liian suurella hinnalla. Eli jos tähän ei liittyisi niin suurta turhan kuolemaan kärsimyksen aiheuttamista ketuille, niin tilanne olisi toinen. Silloin se museointi on välillä ihan ymmärrettävää, mutta ei tilanteessa, missä se hinta on näin valtava ketuille. Ja ylipäätänsä täytyy aina luonnonsuojelun kohdalla miettiä, miksi se luonto on tuhoutunut, miksi naalia ei enää ole. Kettu ei ole se syy on ihminen, porotalous, susien vähäisyys. Naalit on syöneet haaskoja, susien jättämiä haaskoja hyvin paljon nykyään. Sudet tapetaan porohoitoalueelta saman tien. Ihminen on se syypää, ei kettu. Ihminen on aiheuttanut myös ilmastonmuutoksen, joka vie kettua yhä pohjoisemmaksi ja myös tekee sitä elinympäristöä naalille hankalammaksi, vaikkapa pesimäluolien suhteen. Ja tässä on tosi moni asia pielessä. Mun mielestä tämä naalikysymys myös osoittaa sen, että välillä me syyllistytään siihen, että suojellaan lajeja symbolisesti eikä aktuaalisesti. Eli meille tulee semmoinen kiva fiilis, että katsokaa, tässä on naalin poikasia. Samalla kun meidän luonto todellakin tuhoutuu nopeaa vauhtia, suuri osa lajista on punaisella listalla ihmisten tekojen vuoksi. Ja mä pahoin pelkään, että se mediahuomio, mitä tämä naalitilanne saa, tuottaa väärää mielikuvaa meille siitä, että asiat onkin hyvin ja ihminen pelastaa kaiken. Ihminen on itse asiassa tuhonnut hirveän paljon, tuhoaa koko ajan. Ja meidän pitäisi puuttua nyt ihan muihin asioihin kuin siihen, että onko meillä se museoitu naali, joka tuottaa muutaman poikasen vuodessa. Ja sitten samalla tässä on se tragedia, että meillä on turkistarhaus, meillä on Suomessa tosi paljon naaleja, mutta he elää erittäin ahtaissa häkeissä. Ja he elää tavalla, mikä on eläimen näkökulmasta kauhua. Meidän pitäisi suojella näitä eläimiä ennen kaikkea. Laittaa panoksia siihen, että turkistarhaus lopetetaan, että sitä valtavaa naalimäärää ei enää kohdella. Siis sinikettuja, sinikettu on naali, että sinikettuja enää tarhattaisi Suomessa. Ja mä todella toivoisin, että myös niin kuin julkinen keskustelu huomaisi sen, että miten tavalla jopa irvokasta on se, että puhutaan naalien suojelusta siellä Lapissa, samalla tuhoten niitä luonnonvaraisia kettuja ja ylläpitäen edelleen turkistarhausta. Tässä on niin moni asia pielessä, että hirvittää. Ehkä naalien suojeluun vaikuttavin keino olisikin se, että susi saisi palata poronhoitoalueelle. Se tarjoaisi ravintoa ja se vähentäisi kettukantaa ja se olisi hyvä niin kuin suojelua suojelun kautta eikä suojelua tappamisen kautta. Just näin, tosi hyvin sanat. Onko lisää? Olin näkevinäni vielä. Joo. No minulla on kysymyskin kyllä, mutta mä kerron pari nyanssia ensin. Ja se ensimmäinen on variksesta. Mulla oli susikoiran, kaukasian paimenkoira ja kollien risteytys, valtava koira. Ja sitten meidän pihassa on pari isoa kuusta ja varikset tykkäs niistä. Me lähdettiin sen koiran kanssa aina säännöllisiin aikoihin lenkille. Ja sitten se varis niin kuin jotenkin oli siinä niin kuin
kauhean uteliaana. Ja mä rupesin heittelemään sille niitä koiran nameja. Ja se seurasi meitä semmoisen 3 kilometrin lenkin. Ja mentiin metsäskeen puusta toiseen, se sai namin ja tuli pihalla perässä. Ja sitten se, mikä siinä oli hauskaa, että kun se varis oli hoksannut, että tuosta saa ruokaa, niin se kaveri ryntäsi siihen. Ja jos se kaveri sai sen ensin, niin ei ne tapelleet. Ja tähän mulla liittyy kysymys, että onko variksella, että siis totta kai ne on niin kuin varovaisia, niillä on pelkoja, mutta kun ne on kauhean älykkäitä, että onko niillä tunteita. Mutta mä kerron toisen asian tästä koirasta sitten, niin tässä on surullinen pohja, mutta kertoo koiran tunteista, empatiasta. Mun poikani kuoli vuonna 2018 kotonaan sairauskohtaukseen. Mä sain tietää sitä vasta parin päivän kuluttua ja kotona, niin sitten olin tietysti, niin kuin, tuntui, että maailma on pysähtynyt ja itkin niin, että tuntui, että siellä läkähtyy. Ja tämä koira oli siinä ja se oli vähän neuvottomana ja Elly oli hänen nimensä. Mulla oli semmoinen aika iso kori, joka oli täynnä sen leluja, joiden nimet se oli oppinut. Tuo äitille pupu, tuo äitille hiiri, kyllä se sieltä löytyi. Niitä oli varmaan 20. Mutta sitten se niinku hoksasi, että äitiä pitää nyt lohduttaa. Ja se etsi sieltä korista semmoisen mustan pienen kumisian, joka oli aikoja sitten lakkanut vinkumasta. Ja toi mulle syliä ja pudotti siihen, että älä itke. Et mun mielestä toi on niin suurta rakkautta ja empatiaa, että et niin sitten mä ajattelin, että onhan tässä elämässä vielä kuitenkin, että toi koira, että mun on huoli. Kun mä halusin vaan kuolla itsekin, niin mä ajattelin, että en mä ton koiran takia voi kuolla. Tässä oli minun asiani. Miten kaunis tarina. Tämän koiran osalta osanotto poikasi puolesta. Sen ensimmäiseen kysymykseen, jos mä ensin sanoin, niin variksilla kyllä on tunteita. Ja vaikkapa suru on juttu, mitä varislinnut osoittaa. Heillä on myös surun rituaaleja, eli kun lajikumppani kuolee, he kerääntyy siihen hetkeksi isona parvena, he kutsuu toisiaan, tulkaa, ja he menee sen ruumiin äärelle. Ja he on siinä vähän aikaa, ja on mysteeri, mitä siinä tapahtuu, mutta he pysyy siinä aika rohkeastikin, vaikka siitä menisi ohi ihmisiä tai muuta, niin he on siinä. Ja sitten he lähtee pitkän tovin kuluttua pois. Ja kumppani saattaa tulla takaisin ja olla niin kuin jopa päiväkausia, ikään kuin päivystämässä sitä ruumista, mutta käyttäytyen tavalla, joka osoittaa, että hän tietää, että se on jo kuollut, että ei niin kuin enää etsi semmoisia kommunikaation muotoja. Ja tämä on semmoinen tunnettu esimerkki surusta eläinkunnassa. Ja Koranissa kuulemma sanotaan, mä en ole itse lukenut sitä kohtaa, mutta näin luin erästä artikkelista, että siellä sanotaan, että ottakaa ihmiset esimerkkiä variksista, jotka hekin osaavat surra kuolleitaan. Ja että on aika pysäyttävää ja varmasti siellä on paljon muitakin tunteita. Kiintymystä varmasti, kiintymys on hyvin laajalle eläinkuntaan levinnyt poikasen ja emon välillä ja myös yksi avioisten eläinten välillä, mutta myös muuten saattaa olla yhteisössä kiintymystä, iloa on tutkitusti löydetty, empatiaa myös, kiukkua on löydetty. Sellaisia perustunteita varmasti löytyy hyvin laajasti eläinkunnasta, mutta mahdollisesti myös monia tunteita, mitä meillä ihmisillä ei ole. Et taas kannattaa muistaa se, että me ei olla se prototyyppi mielestä, vaan me ollaan vain yksi olento muiden joukossa ja voi olla tuolla vaikka mitä taitoja, mitä me itse hallita. Mutta tähän koirien empatiaan, niin sitäkin on tutkittu ja on havaittu, että koirat on, jos katsotaan, miten koira reagoi omistajansa teeskennellessä, että polveen sattui, ja miten taapero reagoi äidin teeskennellessä, että polveen sattui, niin taapero on, että no ihan sama, mä leikin silti tässä edelleen, ja äiti pitelee polvea, että oi sattuu. Koira tulee heti luo, eli koira on heti huolestunut. Koirien empatia on nyt jonkun verran tosiaan sit tutkittu, ja löydetty tämä tulos, että he voi hyvinkin sitä osoittaa niitä kohtaan, joihin heillä on kiintymyssuhde. Ja on myös löydetty tämä
tosiasia, että koirat muodostaa ihmisiin kiintymyssuhteita, ja kun he näkee omistajansa heidän aivoissa, vaikkapa oksitosiini alkaa virrata, mikä on se rakkaus, niin sanottu rakkauskemikaali, ja semmoinen hyvän olon sosiaalisten suhteiden lähde. Ja tässähän osoitti sulle juurikin empatiaa, ja selkeästi halusi jollain tapaa auttaa sinua, koska olit hänen laumansa jäsen. Ja se on tosi kaunis tarina. Mulla itsellä juuri kuoli tällä viikolla mun koiravanhus Iida, jolle tämä kirja on omistettu ja josta mä täällä kirjoitankin. Ja se oli tosi vaikea, hän oli jo 16 ja oli aivan pakko päästää hänet tuskista, mutta sen jälkeen mä menin takaisin kotiin eläinlääkäristä ja mä olin todella poissa tolaltani ja aivan lohduton ja siis itkin niin rajusti kun vaan pystyn, ja ehkä mun koirat, mulla on kaksi muutakin koiraa ja he ei ole koskaan ehkä nähneet mun itkevän niin, ja mä kävin sängylle makaamaan ja he tuli molemmin puolin ja vaan asetti selkänsä mun kylkeä vasten ja tuli niin lähelle kuin pysty. Ja he ei yleensä tee sitä muuta kuin sitten, kun mennään nukkumaan, niin toinen saattaa tulla viereen, mutta tämä oli semmoinen asento, mitä he yleensä myöskin, ja he ei etsinyt multa sitä rapsutusta, yleensä he alkaa kuonolla ja sanoo, että no niin, rapsutappas nyt ihminen, mutta he antoi mun olla, he vaan tuli siihen lähelle, ja mä en voi välttyä siltä tunteelta, että kun oli havainneet, että Iida-koira ei tullut mun mukana, ja mä itken niin paljon, että heillä oli joku käsitys menetyksestä ja he tiesi, että mulla on hätä ja he auttoi. Ja tämä kertoo mun mielestä eläinten kyvyistä myös paljon, ja mä itse koen, että tällä planeetalla on aika paljon eläimiä, joilla on hätä meidän ihmisten takia ja meidän pitäisi nyt auttaa heitä. Kiitos. Tähän on varmaan nyt todella sopiva lopettaa. Kiitos kauheasti, kun jaksoit tulla matkustaa tänne asti ja kertoa näistä ajatuksista. Ja kiitos todella paljon tuosta kirjasta, joka on erittäin vaikuttava. Ja Elisalla on niitä täällä myytävänä muutamia kappaleita, että jos on ostohousut jalassa, niin täältä saa. Mutta kiitos vielä. Kiitos sinulle, Tiina. Kiitos kutsusta. Oli mahtava olla täällä. Kiitos yleisölle. Erinomaisia kysymyksiä. Kiitos, että tulitte kuuntelemaan. Hienoa kevättä kaikille.